FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä useampi mestaruussarjan seura on kyseenalaistanut sarjaa johtavan Wolverhamptonin ja superagentti Jorge Mendesin läheiset välit. Mendes tekee yhteistyötä Wolvesin omistavan kiinalaisyhtiön Fosun Internationalin kanssa, portugalilainen kehotti heitä alun perin ostamaan seuran. Agentti edustaa myös Wolverhamptonin manageria Nuno Espirito Santoa ja edustusjoukkueen pelaajista Ruben Nevesiä, Diogo Jotaa ja Ivan Cavaleiroa. Taulukossa kakkosena majailevan Cardiffin manageri Neil Warnock ei kuitenkaan ole tilanteesta maksiskaan, kaikki tämä puhe eduista, antakaa heidän hankkia kenet he haluavat. Minua ei haittaa, jos he hankkivat Neymarin. Mielestäni se on loistavaa, kumpa meillä olisi kaikki samat kontaktit kuin heillä, Warnock toteaa, kun he ovat olleet alhaalla niin kauan, antakaa fanien nauttia siitä. Miksi valittaa siitä, jos minulla olisi mahdollisuus saada jotkut niistä pelaajista, joita hänellä on, ottaisin heidät. Lähde Sky Sports liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.